Joo, mennään tosi kauas ajassa taaksepäin. Että mä luulen, että mä, ihan kun mä olin lapsi, niin mä tykkäsin leikkiä autoilla. Toki oli nukkejakin paljon, mutta se oli jotenkin kauhean kiva niin kuin pikkuautojen kanssa leikkiminen. Ja kyllä se autoilu meni sitten sen jälkeen, kun tuli 18 ja sai itse hankkia sen ajokortin. Mutta yksi asia mulla on tullut mieleen, semmoinen, mulle kerran lapsena mentiin mökille ja meillä oli papukaija. Ja papukaija tuli me mukana niin kuin häkissä mökille ja yhtäkkiä se häkin ovi jäi auki ja papukaija lähti lentoon siellä autossa. Jotenkin tämmöinen ihmeellinen muisto on tullut mieleen, mitä kauheasti pelästyttiin siitä. Mutta joo, 18-vuotiaana hankin ajokortin ja meni kyllä jonkin aikaa, ettei ajanut autolla siinä elämänvaiheessa. Ja oikeastaan se tuli vasta siinä vaiheessa, kun ensimmäinen lapsi syntyi. Ja taisin olla 24-vuotias silloin. Ja vuoden päästä tuli toinen lapsi ja silloinhan tarvitsi jo perheautoa. Sä oot ammatiltas taideasiantuntija ja tää sun nykyinen auto on melkoinen taideteos. Miksi juuri Jaguar? No joo, mulla on tällä hetkellä Jaguar käytössä. Olen Jaguarin brändilähettiläs. Ja se liittyy siihen, että Jaguar tekee yhteistyötä taiteen kanssa. Ja itse taideasiantuntijana niin tavallaan niin kuin linkitetään kummankin intohimot. Mulla on itsellä ollut pari Jaguaria aikaisemmin ja täytyy sanoa, että se on ollut suurta nautintoa ajaa, että on ollut muitakin autoja ja varsinkin silloin, kun menee pitkään matkaa, niin kyllä se tuntuu tosi hyvältä. Kaikki istumesäädöt ja kaikki on niin kuin tehty todella miellyttäväksi, varsinkin jos menee pitkään ajomatkaa, niin se on jotakin, siinä tulee hyvä olo. Jaguar-kiinnostus on itse asiassa lähtenyt jo aikaisemmin. Eli silloin kun mä olin 20-vuotias, niin mulla oli kaksi pientä vauvaa sylissä ja just mennyt naimisiin. Ja mä olin nuorena jo tekemään tohtoriväitöskirjaa, mikä sekin oli niin kuin aika raskasta siinä, kun oli pienet vauvat ja ei saanut kunnolla nukuttua. Ja siinä vaiheessa mä olin vähän niin kuin tuloloukussa, väliputoaja. Mulla oli 5 vuotta, mulla ei mitään tuloja. Ja se oli vähän niin kuin pyhällä hengellä eli, mutta niin kuin oli täynnä rakkautta, kun oli ne lapset ja nuori perhe ja sitten intohimosta työtä teki. Mutta välissä oli aika, niin kuin, olin aika uupunut suoraan sanoen. Ja jollakin tavoin piti pitää unelmaa yllä, niin kuin haaveilla paljon, että vaan niin kuin jakso mennä sen raskaan vaiheen yli. Ja kun kaverit tuli ja meni ja matkusti ja teki kaikkea hauskaa ja itse vaan teki töitä. Ja oli ne pienet lapset siinä sylissä, niin mulla oli työpöydän laatikossa. Mä aina joskus, kun mä olin oikein tosi väsynyt, niin mä katsoin siellä ja mulla oli siellä Jaguar-kuva. Ja se oli niin kuin jotenkin sen haave vaan, että joo, nyt Pauliina jaksat vähän vielä, että joskus niin kuin palkitset itsesi sitten. Ja kyllä se jotenkin tuntui, että ehkä se ei koskaan toteudu, mutta jotenkin tuntuu, kun ihminen haaveilee, niin se on aina, sä vähän niin kuin huijat itseäsi, sä jaksa paremmin. Millaisia asioita sä arvostat autossa? Nyt tulee pitkä lista, miten se sanoo, summa summarum. Mä arvostan designia, niin kuin kaikki millaiset linjat autossa on. Edestäpäin ja sivustapäin ja takapäin. Mulla on myös niin kuin millainen auto takaa, niin sillä on iso merkitys minulle, että millaiset pakoputket siinä on ja miten se auto menee siellä. Ja ikkunan kaaret ja millaiset lamput, niin millaiset muodot siinä on. Mulla se muodot on tosi tärkeitä. Ja totta kai mitä uusia värejä on löydetty, niin kuin automaalit ja myös sisustus, design, on niillä iso merkitys siinä, että miten kauniita ne on, niin kuin harmonisia ja tavallaan miten yhdistää niitä eri materiaaleja siellä eri värejä, että mä katson niitä
niin kuin sillä, että silmä lepää niissä. Ja myös kaikki se näyttö, että millainen näyttö on siinä edessä ja siinä keskellä ja kaikki vaihdekin. Kaikki on semmoisia, niin kuin, mihin mä itse kiinnitän huomiota. Tässä on nykyinen Jaguar on todellinen unelma-auto, mutta onko sulla, Pauliina, vielä jotain tämmöisiä auto-unelmia, mitä haluaisit toteuttaa? Mä todella, todella toivon, että olen niin kauan niin kuin täällä maapallolla pystynyt elämään, että tulee lentävät autot. Tää kuulostaa ehkä hassulta, mutta voisi kuvitella, että se on mahdollista, että koska kehitys on mennyt niin nopeasti eteenpäin, niin miksei sitäkin? Sitä mä odotan, lentäviä autoja.